Joo, menihän se yöasetuksille, eli Ei, kun tuosta noin, tuolta piti vaan katsoa tuo. Tuolla noin, oltais sitten noilla maa, eli ei paljon mitään enää tonne sitten tonne talleille. Joo. Yhden tähden hotelli. Grande de Moro Hotel. Sehän on yhden tähden kuin yksi yö ollaan. Kerroppas nyt te kotikatsojille, että ensinnäkin, että minkälainen hotelli tämä oli. Oliko tämä yhtään niin kuin Suomessa on hotellit yleensä, ja sitten onko näihin tämmöisiin lämpötiloihin totuttu, mitä täällä hotelli sisätilalla, sisätilassa vallitsee? No jos tuo puhalin, jos pitää yöpäivänä nyt lämmintä sanoa, samalla tilalla eipä täällä kovin lämmin ollut. Mutta eihän täällä kuitenkaan jääpuikkoja ole eikä lunta missään. No ei, mutta piti vitti ottaa yöllä, että ne ei pysty nukkumaan. Mehupullukin on ihan tuossa, ettei se ole jäässä, että se on ihan sulama kato. Tuolla on tuo pöhötien laite ja sieltä tuli sekä kylmää että kuumaa vuoron perään. Ja se puhalti ainakin tuohon meikäläisen sänkyyn illalla semmoista kylmää pohjois-kaakko-itä-neljä tuulta. Ja sitten välillä semmoista etelälämmintä. 30 me siihen asetettiin, mutta ei sitä en olla sitten jotain keskiarvoa. Hieno tai jotain. Niin kuin taustalta kuuluu, niin kaupunki on tullut sirkus. Siis me ei ole tultu, tai siis on mekin tultu, mutta se sirkus ei tullut sen takia, kun me tultiin tänne. Saattanut meidän matkassa tulla kirkkusirkus. Että kyllä täällä niin kuin on ihan sirkus oikeesti. Ja me tultiin nyt sitten sen sirkuksen jälkeen. Että torvet siellä soijaa, perinteiset sirkuskappaleet. Ja tässä ollaan menossa nyt sitten syömään. Pitkien etsintyjen jälkeen löydettiin sitten ruokapaikka vihdoin viimein. Ja tuota, tässähän on oppersiinipuita tässä näin niin kuin näkyy kuvasta, mutta tossakin on kato tuota, niin tuokin on ruokapaikka, mutta se oli paremmin mikä tuo. Mutta me ei näitä appelsiinia nyt tällä kertaa syödä, kun meillä on sitä paitsi mandariinisäkki. Säkki tuolla tota niin peräkontissa. Olet mullekin, kiitos. Aina. Tämähän mun vasta sanoo tästä, kun mä en näitä hirveesti ole kyllä harrastanut näitä. Artisoppaa. Joo, Barcelona pelaa kuulemma jotakin vastaan. Täällä oli hirveä säpinä tässä, kun tuli maali. Ja tälleen säpinä. Mä en noista tiedä. Kattokaa työ. Kattokaa Googlesta. No niin, minkälainen oli pizza täällä? Hyötävä. Pizzahan ei ole mitään ruokaa itse asiassa, mutta se on semmoista harhautetta ja pakko oli jotakin ottaa vaan, niin mäkin otin semmoisen kastispizza. Ja olisi pitänyt ottaa se grande, niin olisi lähtenyt melkein. Katsotaan miten nyt sitten käy, että tuleeko sitten tuota nukuttua yhtään, jos se vatsassa kovin alkaa pyöriä käymään, mutta
Mutta mähän voin mennä sitten vaikka tonne Sirkukseen yöksi. Siellä ei tosin taida olla kyllä surmanajaja palloa. Meinaa Konni Puurune. Mm-hmm. Täällähän on savun kärryä. Joko sä poltit ton pörnäsi ton takarenkaan, kun täällä on savua ilmassa? No, kerinä virtoja vielä. Ai, mutta jos se polttaa valmiiksi? Eikö se on tuo? Tämä on puun savun hajua. Niin, ettei tää ole kummin. Kumista tulee erilaisempi haju. Hirveet pörnit joku ottanut tässä vetänyt. Ei saisi kumia polttaa heti näin aamusta. Täällä mä saisin kastunuotiota. Laita voita, säilyy ehjänä. Tänne voita, tänne kenkään, niin säilyy ehjänä. Niksi pirkka? Tilaa pirkkalehti, niin sieltä löytyy muutenkin niksejä. Soitin Iisakalle, vettä sattaa Haaparannalla. Eikö lunta? Ei. No ethän siihen sit voi kotiin mennä. No ei. Enkä mä miekään. Mä tulin vähän Haaparantaa pohjoisempana. Kaipa siellä olisi tullut vähän lunta. Voi voi. Mitäs? Kakkakeli oli, sanoi Iisakka. Mitä me nyt tehdään sitten? No jatketaan tätä matkaa. Kyllähän täällä jutailee kesärenkkaalla aina. Mut kun se kone lähtee jo aamusta. Kysytään, jos sitä saisi viivästettyä. Viikolla tai kahdella. Niin. Joo, näitä linnoja on istutettu tänne aika moneen paikkaan, että... Että täällä nyt on näitä vielä nähtävillä. Tämä on tämä Acuzaderas. Tämä. No mehän vallataan tämä, kun päivystäjä on lähtenyt. Haakmani jäänyt vartioimatta. Taas sama juttu. Se on kato mennyt nukkumaan tonne harjakumeroon. Ihan siellä. Joo, päivystäjä mennyt nukkumaan harjakumeroon, kun ei täällä ole ketään missään. Mä arvasin, mikä tää homman nimi on. Päivystäjä! Päivystäjä heti tänne! Ei mitään havaintoa. Näkyykö siellä päivystäjä? Kuuluttakaapas päivystäjä tänne näin. In the glimmer of fading.